Footballin pelaamisen perusedellytys on se, että pallo pysyy ilmassa. Se onnistuu perustatseilla, jotka käydään läpi tässä videossa. Laita fokuksesi siihen, että toisin kuin futiksessa, palloa pyritään pelaamaan nimenomaan ylöspäin. Korkealla käyvä pallo antaa peliaikaa valmistautua seuraavaan kosketukseen. Footballin sisäterä eli chapa on tärkein jalkakosketus. Suosi sitä. Paras osumakohta on sisäterän lisäksi hieman sisänilkkaa mukaan ottava. Näin saadaan laajempi pinta-ala ja hallitumpi osuma. Kontrollia saa lisää pitämällä jalan lähellä kroppaa ja riittävän alhaalla. Anna siis pallon pudota. Jalkaterää ei liikuteta, vaan jalkaa käytetään polvesta alaspäin vähän kuin mailaa. Liike on enemmän nosto kuin potkaisu. Tukijalka joustaa polvesta ja kädet auttaa tasapainon-hallinnassa. Pääkosketuksia tulee paljon. Puske palloa ylöspäin käyttäen yläotsaa ja pidä puskiessa niska jäykkänä. Liikkeen olisi hyvä pysyä työntävänä. Pidä keskivartalo mukana ja nosta käsiä ylös sivulle lähelle vartaloa tai jopa pään viereen pitäksesi huolta tasapainosta ja auttaaksesi osumakohdan hahmottamista. Rintakosketus on tärkeä. Rintaa käytetään paljon syöttöjen nostamiseen ja edistyneemmin myös passaamiseen. Tyyli eroaa täysin jalkapallon rintakuoletuksesta tai on jopa päinvastainen. Liike ja voima lähtee nimenomaan jaloista. Liiku pallon alle, työnnä polvet eteen ja pidä paino päkiöillä. Avaa rintakehä ja nosta kädet ylös. Osumakohdan pitäisi olla keskellä rintaa. Tärkeää on terävä liike ja oikea ajoitus. Rintakosketuksen hallinta vaatii harjoitusta ja ajoituksen ymmärtämistä. Tarjotinmainen olkapääkosketus pohjautuu samaan periaatteeseen kuin rintatatsi, mutta on fyysisesti vähemmän vaativa. Voima lähtee keskivartalosta, palloa ei lyödä olkapäällä. Itse asiassa olkapään sijaan osumakohta on paremminkin varsinaisesta olkapäästä kohti rintakehää, jotta osuma osuisi taas laajempaan pintaan. Nosta kädet ylös ja pidä yläkroppa stabiilina. Älä jousta yläkropalla, älä tee olkapäällä lyöntiliikettä. Näillä kosketuksilla pääsee mainiosti alkuun ja palloa voi pitää ilmassa muuallakin kuin varsinaisella pelikentillä. Tervetuloa Footballin pariin. Pallo ilmaan!